Mitä? Voiko olla paskempaa musiikkia kuin joku vitun, en mä tiedä, vitu anttituisku. Joo, kuuntele vaikka tää biisi. Vittu tää on paska. Yeah, tuli paskat housuun. Eilen koitin mennä vessaan, mut sinne oli vitusti jonoa. Jouduin vääntää ripulit keskelle aulaa. Fucking juoni ja sitten että Pertti on Juhani. Joo. Minä en jaksa juosta enempää kuin 5 metriä. Yeah, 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 sin. Pitäisikö tehdä oikeit biisejä? Ei ihan riitä toitua sellaiseen. Mutta aivan sama. Vittu saatana. Parasi täs biisis on varmaan toi äskeinen. Koska joo, ei hei.